Onpa hän niinku veriospiassa, verikuuto. Ihan niinku verta ospia. Onpa outo tunne. Eikä tämä tällä tavalla. Nyt ei oo kaikki kohdalla. No ne, nyt tuntuu paremmalta. Terve vuo. Jaha, tossa kävin Skodan katsastusreissulla pari pekitsiä kävin tuolta. Ja Skoda on nyt läpi. Kiitokset Jannelle tuonne Juankosken katsastusasemalle. Koneemman laitteella on. Otahan. Pieni hetki. Tekninen kesken. No nyt, terve vaan. No niin, nyt. Joo, tosinkin pakettia kävin muutaman tuossa hakemassa. Pekitsiä kävin, iso kärpänen, pämpänen on täällä. Pylreikä kärpänen lentelle. Joo, katsotaanpas pekitsiä nyt tässä. Tämmönen on. Ensinnäkin. Mistä tämä kangasalalta on? Kangasala. Kesäpäivä kangas alla. Kesäpäivä kangas alla. Mitä tässä on muki ja kirja? Sopiko tämä lukki? Saanko minä lukki tämä? Saa lukea videolla. No niin. Terve vuo, no terve vuo. Kesäiset terveiset Mansesta, eli Tampereelta. Tässä testin paikallisen panimon tuote, kuten nimestä voi päätellä, juoma pitää nauttia vain kalsarit jalassa. Ahaa. Onnea uudelle Puuhatimon pajalle. Joo, Vekkuliverstashan se on, niin. Juoksentello, eis takaisin lentää, liittää, kuottaa, kiittää, kupskalakontti. Joo. Kiitos hyvistä videoista, niitä on tullut seurattua yli 3 vuotta. No kauan oot jaksana olla mukana. Kiitoksen maailmasta tavallista arkisia julkisia arkkuja. Jatka samaan malliin. Terveiset myös vanhalle isännälle, Koneenmanille ja Simolle. Terveisi Janne ja Mallu. Joo, ja Tampereelta ovat he. Koneenmanen Simo on tuossa nuopurissa tekemässä raktortallia. Siellä. Lentää. On. Tsekki tullut pylyvähin pian. En tiedä, onkohan siinä... En tiedä minäkin, että onko sitä huomattu mannerijäätikön vaikutukset. Se on tuota 10 000 vuoden päästä tullut tuo jääkausi. Tähän tullut sinne kilometrin. Jää kerran. Onko siinä rakenteessa huomioitu se? Mikä? Katsokaa. No nyt olutta on näissä 40 vuotta olutta. Jos pullollisen päivässä, niin se 45 vuotta se on olutta. Kallio. En nyt silloin täällä aina tölkilliseen. Underpantspe. Kalsari. Kalsarikallia, pyynikin, no onhan kaikenlaista. Pyynikin. Mikä pyynikin Brewin komppany. Kolismaakatu Tampere. Pyynikin Brewin komppany. Muistan myös tukea paikallisia ravintoloita. Underpants B. Underpants B. Mä oon uutettu noista alushousuista.
kalsarikaljat. Mä oon uutettu alushousut. Niin alushousut pannaan tuohon, keitetään niitä sitten se vesi sihvillä läpi. Sitten sitä vettä, siihen lisätään sokeria ja tuota mausteita. Ja, tai ei siinä mausteita tarvitse lisätä, ne tullut jo siinä, kun kalsarit keitetään. Niin tullut, siinä tullut ne mausteet. Mutta tavallaan siilataan ne kalsarit pois siitä. Ja. Sitten sitä kalsari, sitä kaljoa, sitä keitetään ja keitetään jonkin aikaa. Sitten se siirretään käymisastioihin, jossa se käy 27 vuotta. Sen jälkeen se sitten pullotetaan. Jorma pullottaa ne alushousuus. Jorma on pullottanut alushousuissa. Joo. Joo, kiitoksia Tampereen suuntaan. Tää maistuu. Kiitän. Sitten räjähtä. Mä helvetti kun väsyttä. Tuo on hyvä tuo vaunu, kyllä hyvä ollut nyt nukkua viileisiin. Tuvassa on niin, olisi ähreen, makkuminen olisi ähreemistä. Tämä on tullut tämä pekitsi Kontiolahesta. Kontiolahesta on tuo, ei ole etteltä. Kontiolahti tuolla suunnassa on. Tuonne katsotaan nyt käännettä, niin tuolla. Tuolla on Kontiolahti, tuolla päin, just tuolla on Kontiolahti. Sinne kun katsotaan, siellä on kaikki hyvä asuu siellä Kontiolahdessa. Siellä on onnen kultamaa on Kontiolahti. Näin se on. Mistäs minä kävin tuon Harmari Primera keväällä? Minä, autolla, kuorma-autolla. Se oli tuo on Kontiolahti ja sitten on mikä se on. Ei Parola kun tuo. Kontiolahti. Lyypekki. En muista, sieltä minä kävin jostain Pohjois-Karjalaan. Joo. Katsotaanpas nyt mitä on tässä minun tullut. Mukavaa jouluista. Hyvää kesää sinne Kosuulaan myös isällesi ja Mitsulle ja Murulle. Terveisin Andero. Koen numero Misu. Terveiset Misane. Oot paras, jatka samaan malliin. No, minä olen toiseksi paras, en minä ei kiitellä minua, eli kiitelkä minua. Se kissa, minkä annoin, on säästöpossu. No se on tarpeen, nyt on rakee säästöpossu. Se kissa, minkä annoin, sitä voisi elokuvaan tehdä, tuli semmonen. Tämä pitää oikeastaan paroovat, Hyvin on pakattu. Ihmiset kyllä on säilynä ehjänä. Yleensä ne hakkoon näitä. Ja jos on tuo särkyvän merkki postipaketissa, niin sinne on ne pesäpalloa sillä muutama erään pellolla. Yleensä kyllä se aika. Niinpä se on. Onko Mitsu pih? Tää Muru oikeestaan, no katokke. Siinä on kitän ketalle. Mahdottomampiin kissa. Hirvittävämpiin kissa on kisän ketalle. Mitsu ja Muru, mitenkä tämän tyhjentä? Ja teillä on kuminen
Ei ole aivan, meitin taivan. Siellä asti on tehty. No on kyi. On etäältä tullut. Siellä se saattaa joku sen kissan pyöräyttää tuota kissan ketalleen. Tässä sitä on mulla hillo. Mulla on tässä hillo. Tähän säästö. Arava säästö. Arafatti on tullut. Tässä on näitä pientä hilua on. No kun Roopessa täällä rahaa säilyy. Roopessa täällä rahaa säilyy. Että tullut karhukopla nyt yrittää tämän ryöste sitten. Ovopattes. Tuossa on pennikki on vielä. No, nuoriso ei muistakaan, mutta aikoinaan oli markat ja pennit oli käytössä. Joo, mutta jännä sekki on milloin se vuosituhannen silloin alussa. Semmoisia ihmisiä on paljon, jotka ei ole markkoja ei ole käsitelleet. Onko ne jo täysikäisiä? Saattavatpa muuten olla jo aika lähellä täyttä ikkeä, jotka ei ole sanottaa markka-aikoo elää. Mutta minä olen niin vanha, minä olen markka-ajan on elänyt. Kiitoksia tästä. Kissan ketä terveisiä tein perreille sinne. Ja kiitoksia, kiitämme kovasti. Sinne kontioon lahelle. Mutta tosiaankin minä olen kuulepas kissa, minä olen markka-ajan elää. Niin. Kissan ketalle. Niin kuule, minä olen markka-ajan elänä, niin. Minä olen kuule markka-ajan, markkoja oli siihen aikaan. Minun nuoruudessa oli markkoja. Paljon. Kaikilla. Nykyään ei ole mitään, ei ole immeisillä. Niin ei ole mulla markkoja taskussa. Muut siitä, missä mä välitän. Joo. No on kisan ketalle. Mahdottomampiin kisan ketalle. Kitan ketkulla. Pikkinen kitan poika on. Teinä eilen taas toivot sisiliis, kun minä sen sängyn alta niin kaivilin pois. Ja vein elossa se olisi häntänsä puottanut, mutta ei siihen halapaan ei mene näköjään nämä. Vaan ne ottaa, niin kuin hänen jättävät ja ottavat elukat. Mutta ei siinä mitään ollut. Se oli eläväinen se oli. Ja sen kiinni ja vein pihalle. Kesästä nauttimaan sisilisko. Niin. Siinä on kisan ketalle. Pikkinen. Mahdottoman pinkitan poika. Tämä kitä ei tee hiiluvaatia. Tämä kitä ei hiiluvaatia. Niin. Semmosta se on näin. Se vaan on. Kellä nämä hommat. Viilin kuu. Joo. Kiitoksia tosiaankin skoutamen läpi ja päkitit on nyt avattu ja kiitos kaikille ja taas kerran ja kuulemisiin.